morjens! Ajattelen tehdä tämmösen My Day-tapaisen tämmösen pikku katsauksen, koska en nyt saanut bravi taaskaan. Eli me ollaan nyt Lohjalla ja täällä tosiaan muutto on tapahtunut, tai muutto tapahtuu. Me viedään omia tavaroita pois. Voidaan katsoa, että tai jotain yläkertaa kaksi. Näyttää niinku mitäs mä saan sitä, että niinku siellä hyvin. Näyttää niinku tavarit näyttää. Aika vähän tää on tavaraa. Näkyykö? Joo, siinä on taulua. Tää on kaikenlaisia juttuja. Sitten on meikäisen juomia. Kun me juotiin ja syötiin just äsken. Tää on kakkosvessa. Noin. Tää on kolmasvessa. Täällä on Emilin huone. Meillä on yksi veli, mun yksi veli yksi. Ja samoin niinku isoveli. Tää on takaa tämmöset. Vestiin tänne. Ja mennään tänne, niin tää on Preemumpa. Tää on siis huone jo. Joo. Pinne on jotain. Katsotaan, tää on premium parana se. Kaikenlaista ja nyt. Totta. Nyt on tätä, ei näy. Täällä. Tää on kylpuhuone. Tääkin on ihan sekaisen sordo. Porto. Ja sitten täällä on aika kaikuva huone. Tää on tää on ihan tyhjä melkein. Tää on meidän makkari. Tää siis vanha makkari. Sitten tässä on vähän. Ois tää. Käydään kurkkaamassa. Yksi juttu. Ihan kohta. Nähdään siellä. No nyt saatiin kengät jalkaa täällä. En tiedä näettekö niitä mitä. Tää on vähän tavaraa. Joo. Tää on tavaraa. Mistäs mä pääsisin järkevästi? No. Tota on! Siinä on YouTube Stara. No ei. Ei ihan Stara, mutta no. 440 tilaajaa ihan riittää. Siellä se on. Voi mä näyttää, että en mä sitä salassa pidä. Eli mun veli. Mä laitan kanavan nimen tohon alle. Tai siis laitan sen nimen, niin tiedätkää sen kanavan. Mä en nyt muista sitä. Mutta täällähän on. Jos joku haluaa tavata sitä, niin tässä se on. Ootas. Ahara. ja joo. Joo. Tiedätkää meidän kanava tai Samun kanava. Me tilata, koska no, se ei tee enää videoita. Se viimeisen video 2018. Joo. Tilatkaa se kanava. Täällä on postilaatikkoa. Ja tää on aurinkoista ja laitetaan tähän tekstiin vielä, että Feat, mikäs sun YouTuben nimi olikaan. Mä en muista, mutta kiitos kun katsoitte tämän oudon videon ja tykätkää siitä videosta ja tilatkaa se kanavaa. Moikka!